Terve! Aika tuntuu kuluvan kohtuu nopeaa tällä hetkellä ja semmoinen reilu kuukausi on viime videosta. Mutta nyt taas jatketaan ja tällä kertaa nyt oli ainakin tarkoitus tuota kartaan ja vähän katsoa, laittaa siihen se uusi laakeri ja heittää se tuonne auton paikalleen mahdollisesti. Tai no ainakin se tavallaan se viimeinen pätkä, eli taakse tuleva pätkä. Sitten taka-apurungon kiinnityspisteen kierre on tosiaan rikki, tai se korkkasi se kierre sieltä, niin se pitäisi korjata. Ja varmaan jotain vetoakselia ja muuta pitäisi laittaa ainakin paikalleen. Katsotaan nyt sitten, mitä saadaan tehtyä, mutta eipä siinä. Lähdetään tekemään nyt kuitenkin jotakin. Siinä vaiheessa, kun mä tilasin noita osia, niin tätä laakeria ei ollut saatavilla. En tiedä, onko sitä vieläkään saatavilla. Sitä on olemassa semmonen joku halpa merkki, mikä mahdollisesti tekee tätä. Mutta tässä on Bemarin laakeri. Tämä on vähän jämäkämpää tekoa muutenkin tämä tavallaan tämä kannatin osa. Tämähän on aika lörppö. Niin tämä on vähän jäykempää, ehkä. Niin se voi olla, että se on parempikin. Mutta tässä pitäisi olla sama sisäkooliko tuossa laakerissa, mutta sitä en tiedä, että käypikö se vai ei ennen kuin sen purkaa. Tämä nyt ei ollut, joku 10 osa oli. Tämä piti olla koijon laakeri, mutta ei tässä nyt ainakaan koijoa lue tuossa laakerissa. Mutta katsotaan nyt, ehkä se nuinkasin siihen pystyy laittamaan, että se olisi samassa tasossa tavallaan. Reijätällä on käytännössä merkitys. Tuo on muistaakseni samassa kohtaa tuon kanssa, mutta tämä on erillisessä kohtaa, niin tähän täytyy tehdä semmoinen rauta tänne alle sitten, mikä pultataan kiinni sitten tähän ja sitten autoon. Mutta mä otan tuon pultin pois ja katon ulos, ja täällä varmaan joutuu vettämään tämän pois, että sen saa pitusta. Kaikki meni vallan mainiosti, eli tämä laakeri meni tänne ja tämä pyörii ihan ok. Tämä ottaa nyt kiinni tähän, eli se ei mene tarpeeksi syvälle tämä. Niin minä luulen, että kun mä otan tuon laipan tuosta jotenkin jollakin tyylillä pois, niin se uppoaa sitten tonne asti tämä osa tuonne. Mutta joo, minä kokeilen, jos tämän pystyy vetämään pois tämän laipan tästä, niin sen jälkeen saataisiin laitettua sitten tuohon takaisin tuo. Miksi tätä nyt sanotaan? Se on nyt siinä. Minä laitoin tuon 42 newtonin, tämä mikä on tuolla. Ei yhtään hajua mikä on siinä. Minä jostakin luin, että MK2-golfissa synkrossa olisi 40 newtonissa tuo. Se oli tosi löyhässä. Minä nyt laitoin lukitetta sinne, mutta minä luulen, että se 40 newtonia kyllä pitää sen sillä kiinni, sen mitä tarvitsee. Ja tuo lätkä tuli nyt noin lähelle tuohon, ja tämä pyörii vapaasti. Luulen, että se on ihan hyvä nytten tuossa. Tämä voi olla, että tämä tuli pikkusen eri kohtaan tämä kiinnitys, mutta joka tapauksessa, kun me joudun tekemään siihen sen uuden niin sanotun rauhan kiinnikkeen, mikä pultataan sitten taas tuonne autoon kiinni, niin sillä ei ole käytännössä mitään merkitystä. Mutta eipä siinä. Nyt voisi alkaa ottaa auton takaisin sisälle, kun vaan jaksaisi kaivaa sen kinoksesta pois. Autokin olisi nyt sisällä takaisin. Aloin unohtunutta kallistuksen vaikka ajaa tuonne taka-akselin laittaa paikalle ja ihmettelin, että missä mulla on ne kiinnikkeet, niin ne löytyi sitten muutaman tunnin etinän jälkeen tuolta. Ja ne on nyt siinä, ne on puhistettu, ne oli ihan ruosteessa. Ne on käytetty hapossa ja sitten tuolla rälläkän laikalla vaan puhistettu. Sitten koukun pistokkeen pelti, kiinnityspelti, niin sekin on nyt siinä maalausvalmiina. Samalla lailla sekin oli ihan ruosteessa. Tuossa on itse asiassa nyt se kiinnitysrauta, minkä me tehin tähän. Ja jouduin leikkaamaan täältä pois
noita, että mä sain sen menemään tavallaan oikeaan kohtaan nyt tuolla. Mutta tässä meillä nyt on rauta, joka tulee periaatteessa tuohon sitten hitsaten kiinni, niin se on lähes samassa kohtaa. Ja itse asiassa, kun minä olisin laittanut tämän niin sanotusti samaan kohtaan, niin se menee pikkusen vinnoon tuo kartaan, niin en tiedä, että kuuluuko se olla sillä lailla, mutta minusta se ahistaa vähän sitä, tuossa kun on tuo kumifleksi, niin se pikkusen ahistaa. Minä laitoin nyt sen semmoiseen, että missä se tykkää tavallaan olla, että se ei väännä tuota kumia, niin, ja se vaikutti, että se oli suorassa tuo kartaan, niin en tiedä sitten, voi se olla, että se pitäisi olla pikkusen niin sanotusti vinossa linjassa, mutta no, se on nyt suorassa ja ei se nyt varmaan niin tarkkaa ole, koska tuohon tulee se nivel kuitenkin, niin se sitten kompensoi tuonne toiselle puolelle sen taitoksen, jos se vähän vinossa on. Mutta me alan nyt maalaamaan nämä, niin me en sitäkään kuvaa. Me vaan pensselillä maalaan ja RM40 nuo väännän maaliin. Takakalistuksen vaikka jään takaisin paikallaan. Otin samalla irti tämän kengän, mihinkä tuo taka-apuron, kun yksi pultti tulee kiinni. Ja mulla on tässä nyt se uusi, minkä mä tilasin. Tästä nyt on varmaan 3-4 kuukautta aikaa, kun mä oon tämän tilannut. M12 puolitoista nousulla oleva kierrepakka, ja mä nyt tällä pystyn tekemään tuohon sitten uudet kierteet. Eipä siinä, kun alkaa sitä nyt sitten seuraavaksi vääntelee. Mä laitan tämän nyt kiinni tuohon pylösporakoneeseen, niin mä saan sen mahdollisimman suoraan tuon kierteen tulemaan tuohon sitten. Kannatinlaakeriossuuskin on nyt valmis. Minä hitsasin sen tuosta ja tuolta. Ihan kauhan kaunis sauma nyt ei tullut, mutta varmaan asiansa ajaa tuossa mikä on. Tähän laitoin vaan ihan kolikolimaali sitten mistä palo tavallaan tuo RM40 pois, mutta eiköhän se siinä sen verran pysyy, mitä sen tarvitsee. Täälläkin näkee, että on palannut tuo maali, mutta eiköhän se siinä mene. Mutta minä laitan nyt tuon kartaanin pätkän tuonne auton alle tästä pöydältä tieltä pois, niin sitten tämä on taas vähän etteenkäsin tämä homma. Seuraavaksi korjataan sitten tämä lämpöpelti, mikä on tuolta vähän ottanut itteensä. Minusta nämä on niin alumiinia olemassansa ja tästä puuttuu kiinnekepala ja nuo on ihan ruostunut. Niin mulla on tästä nyt purkuaudista oleva yksi pelti ja mä ajattelin ottaa tosta nyt ton ja sitten tuolta tuon ja varmaan jostakin tästä leikata. Kenties vaikka tuosta, jos sais leikattua sitten kun siinä on valmis reikä, niin tuohon noin ja vettä popparella vaan sen sitten kiinni tuohon. Saa nähdä minkälainen tulee. En jaksa alkaa kuvailemaan tätä prosessia. Ja nyt on käytännössä peltisaksilla leikataan ja pannaan popparilla kiinni uudet palaset siihen. Popparitaideteos on valmis. Tuli aivan hyvä minun mielestä. Ei mitenkään niin kauhan kaunis ole, mutta asiansa ajaa ja käytin sitä tulee jo paikallaan ja se sinne nätisti menee. Mutta minäpä heitän tämänkin nyt tuonne paikalle, niin saa tämänkin tästä nyt sitten pois eestä. Joo, kartaani on paikalla ja toinen akselikin on paikallaan ja peltejä ja muita on, tai lämpöpeltejä on saatu laitettua nyt tuonne paikalle ja vielä pitäisi tämä takavetari saada paikalle, mutta kun meillä ei ole pultteja tähän nyt, että missä mulla on pultit ja sitten mulla ei ole rasvaakaan nyt niin hirveästi, niin en ajatellut alkaa näitä betoniveliä nyt vaihtaa, kun mä vaikutti tosi hyviltä, näissä ei ole mitään ihmeellistä. Minä en edes rasvoja vaihtanut itse asiassa tuonne toisellekaan puolelle. Pikkusen pyyhin päältä pois, mitä oli semmoista kaikista huonointa rasvaa, mitä tässä oli, ja panin pikkusen lisää. Ja samaa minä tein tällekin, kunhan me vaan löydän tähän ne pultit. Sitten me saan sen kiinnikin tuonne sitten, niin vaikuttaa tavallaan sitä alkaa sen kummemmin enää värkkäämään. Kartaani on tosiaan laitettu, me laitoin tuohon sen nivelinkin tuohon toiseen päähän jo.
Tässä se ei ollut mitenkään ihmeellinen homma, tai siis sen suojan ja sitten sen nivelen. Sitä niveltä piti, sen minä puhdistin kokonaan, koska siellä oli hiekkaa ja kaikkia paskaa. Se oli pikkusen ehkä kärsinyt se nivel, mutta se minä luulen, että se menee. Se ei ollut löysä eikä mitään, niin se menee ihan hyvin vielä. Mutta seuraavaksi, kun mä oon saanut tästä lattialta vähän edes sitä kampetta nyt tuonne autoon taas takaisin, niin mä alan koria nyt laittamaan, eli sitä hiomaan ja maalaamaan. Tai no, hiomaan nyt ensiksi. Takalasi pitää ottaa pois ja katsoa tuo takalunkka, että onko mulla tuolla varastoissa se parempi olemassa vai ei. Että kannattaako tuosta alkaa tekemään vai jotain suoraan vaan sieltä sen ja vaihan siihen lasin sitten. Mutta joka tapauksessa tuo lasikin täytyy tuosta ottaa pois. Ja sitä en tässä nyt varmaan seuraavaksi tekeen, mutta pannaan tämä video nyt purkkiin. Mie en todellakaan tiedä, että koska tulee seuraavaa, koska mie en tiedä, että kuinka paljon tuossa nyt on semmoista niin sanottua mielenkiintoista juttua edes kuvattavaa, koska se on pelkästään oikeastaan sitä hiomista nyt sitten seuraavaksi. Mie nyt sitä pääkohtia varmaan jotakin kuvailen, mutta en hirveästi. Ja kuten näkyy, niin kompurakin on tuolla taustalla jo. Mie siirtelin nämäkin jo tästä pois ja saan kompuran tuonne nurkkaan. Ja se on hyvä siellä. Täytyy vaan vielä sitä johtoa käydä mettästämässä. Mie en tuossa löytänyt jo pelkkää johtoa. Mutta jatkojohtoja olisi ollut, mistä olisi voinut tehdä, mutta se maksaa 40, niin mie yritän, että jos nyt löydän pelkän johon jostakin, niin mie voisin vaihtaa tuon pelkän johon. Niin ei tarvitsisi maksaa niistä päistä tavallaan, kun tuossa pääkin on kerran mukaan. Mutta tämä oli tämä video tällä kertaa ja katsotaan koska palataan seuraavan kerran. Pankaa sitä Instagramia seurantaan, niin sieltä nyt ainakin näette, minä sinne tehen välipäivityksiä aika useasti näistä tallihommista. Mutta ei siinä. Tällä kertaa morjes!